No niin, tän autonhan kaikki jo tunnistaa. Tää on vähän niinku päivittynyt tässä. Mitäs tässä on tapahtunut jotain muutoksia? Kukas kertoo? Tullut sireeni ja ripset. Ripset? Joo. Se on vähän alakuloisesti. Onks tää jotenkin ollut huonolla hoidolla, kun nää tälleen vähän oudosti? No vähän eilinen sadekeli vähän teki sen. Te olitte eilenkin vähän niinku ajelemassa. Joo. Katto on kärsinyt sit viime näkemä. Onko siellä joku ollut hyppimässä vai? Joo, siellä on tullut tanssittua ja hyppittyä. Mut se kestää kumminkin. Kestää. Okei. Onko tänne tullut lisää hienoja maalauksia? Tänne ei oo tullut. Sisälle on tullut. Hei, mutta tässä on nyt sitten toinen auto. Mitäs tässä lukee? Nastolaa tehdään kuuluisaksi maailmankartalle. Onko tää joku rosvo? Joo, tää on rosvoja. Mitäs täällä, siinä on kaunis sydämenkuva, mitäs se symboloi? Siinä on pillu ja muna. Enemmän se kuin raketilta näyttää. Mitäs se symboloi? Onko tää joku viesti joillekin ihmisille? Se on rakkauden auto. Niin. Rakkauden auto? On niin rakas. Sitten tää on jo ryöstetty, saatana. Ko? On joo. Poppimehket lähtee. Siinäkin on katto vähän tolleen mutkalla. Miten tää tälleen? Eikö teillä autot kestä vai mistä? Onks tässä joku viesti tonne ylä... Mitä siinä muuten lukee? Vittu kun mä en nää lukea, saatan. Miten toisinpäin? Siinä lukee, että Korhonen on Jumala ja... Kuka on Korhonen? Sinä oot Jumala. Hyvä. Yli Jumala. Ylistä Herraa. Mites täältä on tippunut puskuri helvettiin. Mut eihän sitä kyllä periaatteessa kai tarvita. Ei. Kaikki ylimääräinen paino pois. Ootte sitten tällä ei oo... Missäs tää oli juhannuksena tää keksintä? Eilehän tää vasta haettiin. Ai te ootte vasta ostanut tän saatana nytte? Joo. About tunti sitten maalattiin täällä. Se on vähän niinku tuore. Hei, jos joku nyt haluu oikeesti tällaisen maalauksen, niin mitä tällainen maksaa? Vai teettekö te ihan harrastuksesta ja silkasta rakkaudesta automaalla? Mikä maksaa 350? Spraymaalipurkki. Spraymaalipurkki. Sillä saa näin hienon auton. Ei helvetti. Kahta väriä. Kolme. Joo. Kyllä se on kaunis. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mihin tää auto nyt sit lähtee? Eikö tää nyt Lahteen viettää hauskaa vai? Joo, tää päivän puolella lähdetään molemmat täällä. Siis te lähette kiertää ihan oikeesti korttelia? Joo. Tämähän on ihan kivan näköinen vehe. Pitäisikö munkin toi Nissani vetää jossain kohtaa tällaisessa, kun alkaa siitä aika jättämään, niin nykäsis vähän se. Kannatan. Tollasella muuten, muistan perkele, hei 10 vuotta sitten, niin yksi kaveri, niin se oli 15, niin se ei päässyt autolajaan, niin se ajoi vittu faijassa saatana traktorilla toria ympäri. Täysin laillista. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Se on ihan laillista toiminta. Mut hei, kertokaa nyt tarkkaan, mitä te nyt meinaatte tänään tehdä? Ryypätä. Entäs sinä? En tiedä. Entäs siellä? Kuskina. Millä vitun vitamiineilla sä meet, saatana, että sä jaksat? Vissyllä. Kyllä. Vissyllähän sitä tänne. Meinaatko ihan selvän perjantain viettää? Kyllä. Oikein. Raittiita nuoria. Sä oot sitten vittu juopompaa. Se on se alkoholisti. Niin. Mitä juomaa sä tänään meinaat juoda? Karhua? No. Eikö se aika laimeeta? Onhan se vähän. Eiks kannattais siihen vitun sisuviinaa virkyä? Ei, mulle ei viina sovi. Miksei? Tuleeks susta vähän sellan rähisiä? Vähän. Niin et sellaista vikaa. Mitä jos harjoittelisit, niin jos siitä vaikka tollasesta... Siitä voi löytyä kuitenkin sellaisia sisuviinaakin, kun vetää, niin siitä voi löytyä sellaisia positiivisia puolia paljon. Ja sit saatais niitä negatiivisia puolia vähän pois. Joo, tossa on meidän viinanjuoja. Onks sulla muuten oikeesti kylmä? Ei, se on vaan niinku... Tavaramerkki. Se on ulkonäön vuoksi. Joo. Hei, kaikkea hyvää hei teille ja pitäkää lippua korkealla. Joo, kiitoksia.